Puttihan näyttelee iso osa tietenkin, että pelaaja pelaa tulokseen 70, sillä on 29 tai 30 puttia, niin sehän on yli 40%. Tai 40% tietämillä. Että se on tietenkin sen putin merkitys on valtavan iso. No sehän on sillä, että kun tietenkin on saanut olla tourilla pitkään, niin kuin hirveät määrät kilpailuja Eurooppa-tourilla ja LPGA-tourilla majoreissa, ja sitten kohtaat sen tilanteet aina, että mitä pelaajat tekee virittääkseen itsensä niihin kilpailuihin, mikä on merkityksellistä ja miten paljon ne puttaa nimenomaan menestyäkseen siinä pelissä, mistä syntyy niin kuin se osuma ja kaikki se, mikä golfissa on olennaista. Et pelaajathan viettää hyvin paljon aikaa puttiviheriöllä. Kun taas sitten harrastelijat ja nuoret kilpapelaajat, niin ne pyrkii vähän välttämään sitä puttaamista. Ja sitten kun harjoitellaan, niin harjoitellaan asteen liian jäykästi. Ja meidän tehtävä olisi varmaan nyt, että tulisi vähän mielenkiintoisemmaksi harjoittelu ja tulisi myöskin niitä piirteitä, mitä huippupelaajilla on, koska puttaamisessa sä voit toimia samalla tavalla kuin huippupelaajat. Lyöminen on jo vähän konstikkaampaa. Siinä sulla täytyy olla kropassa ominaisuuksia, täytyy olla voimaa, liikkuvuutta, kaikennäköistä koordinaatiota niin paljon, jotta sä pystyt lyömään palloa niin kuin huippupelaajat tekee. Mutta puttaamisen sä voit itse asiassa, jos sä oot ahkera, niin sä voit oppia samanlaiseksi puttaajaksi kuin on huippupelaajat.